Arvonlisävero on asia, joka koskettaa meitä kaikkia. Tämä on käsite, joka on käytössä jokseenkin kaikissa maissa, ainakin länsimaissa maissa. Ja tämä liittyy siihen, että kun ostetaan mitä tahansa tuotteita tai palveluita, niin siihen tuotteen tai palvelun hintaan kuuluu arvonlisävero. Esimerkiksi täällä oikealla olevassa kuvassa on tämmöinen hieno keski-eurooppalainen kahvilakatu. Ja kun menee kahvilaan ja tilaa sieltä kahvia jonkun leivonnaisen vaikkapa, niin tulee maksaneeksi arvonlisäveroa. Myöskin tämä ylempänä oleva kuva, jos ostaa jotain taideesineitä, maalauksia, ylipäätään mitä tahansa, kun ostaa ruokaa, palveluita, matkalippuja, niin hintoihin sisältyy arvonlisäveroa. Ja nyt tässä videossa käsitellään suomalaista arvonlisäverotusta kolmesta näkökulmasta. Ensinnäkin arvonlisäverokannat, eli eri tuotteisiin ja palveluihin liittyy eri suuruisia arvonlisäveroprosentteja. Sitten käsitellään arvonlisäveroa kuluttajan näkökulmasta ja arvonlisäveroa yritysten näkökulmasta. Englanniksi arvonlisäveroista käytetään termiä Value Added Tax, eli VAT. Ja Amerikassa käytetään myös termiä Sales Tax, joka on teknisesti hiukan erilainen kuin tuo suomalainen kautta keski-eurooppalainen Value Added Tax. Mutta ei mene niihin eroihin nyt tässä videossa sen tarkemmin. Ja katsotaan ensimmäisenä sitten arvonlisäverokantoja. Eli jos hakukoneella etsitään hakusanalla arvonlisäverokannat, niin löydetään muutamia eri sivuja. Ja parhaiten tämä asia on esillä verohallinnon sivulla tuossa arvonlisäverokantojen muutos 1.7.2010 niin edelleen. Eli siitä löytyy vertailu siitä, miten nuo arvonlisäveroprosentit on muuttunut tuossa 2010 heinäkuussa. Ja niin kuin verotus ja kaikki lainsäädäntö, niin nämä asiat voi muuttua tämän videon nauhoittamisen jälkeen. Eli ei pidä luottaa suoraan siihen prosentteihin, mitä tässä videossa mainitaan. Ja tässä näkyy vain ajantasainen vero ja ylipäätään lainsäädäntö tarvii aina tarkistaa asiantuntijalta, eli esimerkiksi kirjanpitäjältä tai sitten verotuksen nettisivulta, eli finlex.fi. Tai tietenkin muistakin nettipalveluista, mistä se ajantasainen tieto löytyy. Mutta siitä löytyy taulukosta nyt tietoja, eli yleinen verokanta, eli yleinen arvonlisävero tuotteille, joista ei ole erikseen mainittu muuta, on 22% ollut tuohon 2010 kesäkuuhun asti ja siitä eteenpäin 23%. Eli tällä hetkellä mennään tuo 23% mukaan. No sitten on elintarvikkeet, rehut 13%, ravintola- ja ateriapalvelut 13%. Tässä oli muutos, eli ravintola- ja ateriapalvelut pudotettiin 22% 13%. Ja sitten on kuljetuspalvelut, majoituspalvelut, teatteri, sirkus, musiikkiesitykset, lääkkeet, kirjat, yleisradion maksut ja joitakin muita taideesineiden maahantuontia ja vastaavia, vähän teknisempiä juttuja. Eli todetaan siis, että arvonlisäveron suuruus riippuu siitä, mitä ostetaan. Sitten kuluttajan näkökulmasta, eli kakkoskohta. Suurin ero kuluttajan ja yrityksen näkökulmasta tässä arvonlisäveroissa ja tuotteiden hinnoittelussa on se, että kuluttajahinnat sisältää arvonlisäveron. Eli jos sanotaan, vaikka kaupassa lukee, ruokakaupassa lukee, että ruisleipäpussi maksaa €1.99, niin tämä hinta €1.99 sisältää arvonlisäveron. Ja paljonko se arvonlisäveroprosentti on, niin senhän tuolta elintarvikkeet ja rehut 13%. Eli tämä €0.99 sisältää 13% arvonlisäveroa. Ja tehdään tästä sitten ihan esimerkki. Eli ruisleipäpussi maksaa €1.99. Eli kaupan hyllyssä siinä lukee €1.99 siinä hintalapussa. Elintarvikkeiden ALV-kanta eli arvonlisäverokanta on vuonna 2012 13%. Ja kysymys kuuluu, että paljonko tuo ruisleipäpussin hinta sisältää arvonlisäveroa ja toisaalta mikä on tuon pussin veroton hinta. Ja piirretään ensiksi kuva havainnollistamaan tätä tilannetta. Eli siinä on meidän tilanne. Eli meillä on veroton hinta tuolle ruisleipäpussille ja sitten meillä on arvonlisävero 13% siihen päälle ja yhteensä tämä veroton hinta plus alvi on €1.99. Ja meidän pitäisi ratkaista nyt tuo veroton hinta ja arvonlisäveron osuus.
Ja tehdään tämä sillä tavalla, että vastaan tuohon jälkimmäiseen kysymykseen ensin, eli mikä on pussin veroton hinta, ja sen jälkeen vastaan tuohon, että paljonko se sisältää arvonlisäveroa. Hyödynnetään tässä meidän aikaisemmin käsittelemää prosenttiyhtälöä. Eli lopultakin on prosentit aivoissa. Ja tämä lopputilanne on euro 99, eli se hinta, mikä maksetaan. Ja alkutilanne, eli verotohinta, on se, mikä haluttaisiin nyt selvittää ensimmäisenä. Eli tuo 100% osuus. Ja mikä on meidän prosenttikerroin? Niin meidän prosenttikerroin on tuo 100% plus 13%, eli 113% vastaava desimaaliluku. Eli meidän P on yhtä suuri kuin 1,13. Ja näin ollen saadaan siis, että 1,99 on yhtä suuri kuin 1,13 kertaa A. Ja tästä saadaan A ratkaistua, kun jaetaan yhtälön molemmat puolet tuolla A:n kertoimella, eli 1,13. Ja saadaan näin ollen vasemmalle puolelle, että 1,99 jaettuna 1,13, ja se on siis yhtä suuri kuin A. Ja tästä kun sitä A ratkaistaan ja kirjoitetaan se vaikka tuonne toiselle puolelle yhtälöön, niin saadaan A:n arvoksi noin 1,76. Ja tämähän on siis yksiköltään euroja. Eli näin ollen voidaan sanoa vastaus jälkimmäiseen kysymykseen, että verotohinta tuolle ruisleipäpussille on euro 76 senttiä, ja näin ollen ALV:n osuus hinnasta oli tuo 199 ja 176 erotus, eli 23 senttiä pyöreästi. Ja kirjataan vielä tuo vähennyslasku tuonne näkyviin, eli euro 99 miinus euro 76 senttiä on 23 eurosenttiä. Eli vielä olisi viimeisenä asiana sitten jäljellä se ALV:n käsittely yrityksen näkökulmasta. Mutta siinä on sen verran yksityiskohtia, että jätetään se seuraavaan videoon. Ja lopetellaan tämä video tähän kohtaan.